Kilpailijakerho päätti, että menemme katsomaan, kun säikäisten uusi kiertue tulee Ponyvilleen. Se on kyllä hienoa, että aiotte katsoa, mutta en varsinaisesti ole mukana. Varajäsen tulee mukaan vasta, jos joku vakituinen ei pysty. Luultavimmin saan olla järjestyksen valvojana. Sinä saat silti pitää säikäisasuasi, eikä? Varajäsenen asua. Kyllä se minulle riittää. Wow! Rainbow Dash, sattuipa hyvin. Sinua tarvitaan, kun tulemme Ponyvilleen lentämään. Mutta hän on vain varajäsen. Mutta ei ole enää. Siis tarkoitat... Rainbow Dash, sinä olet viimeinkin virallinen säikäinen! Woohoo! Yeah! Rainbow Dash! Woo! Ja justiinsa. My little pony, my little pony. En tuntenut mä ennen ystävää. Tätä hetket on nyt kanssanne nää. Seikaillaan ja nauretaan mun sydämeen aina. Kun kuulut vaan kaiken ja yhtä pidetään. Se taika tuo mun elämään. Sillä ystävyys on taika sun ja mun. My Little Pony, ystävyyden taikaa. Missä siipisalvani on? En voi mennä kankeana sähikäisten päämajaan. Tässä! Ehtisitkö kertoa, mitä tapahtui? Oi niin, tahdomme tietää kaiken. Siitä lähtien, kun varsana tiesit, että kohtalosi on olla sähikäinen. Ei ole paljon kerrottavaa. Spitfire sanoi, että sähikäiset tarvitsevat minut kiertueelleen. Se on upeaa. Tiedän, että olet kauan odottanut tätä. Niin, Firestreak päätti siirtyä kokonaan opettajaksi. Pilvilaakson lentokoulusta alkaa varmaan pian tulvia sähikäisiä. Arvaa, kuka oli varajäsen listan kärjessä? Tiedän, minä tiedän. Mitä nyt siis aiot tehdä? Ilmoittaudun sähikäisten päämajaan iltapäivällä. Kiertue alkaa ylihuomenna ja pitää oppia ohjelma. Mitä, joko sinä lähdet? Mutta emme ehtineet aloittaa onnittelujuhlaa. Enkä ole edes ajatellut läksiäisjuhlaasi. Pinky, en aio jättää Ponyvilleä. Minun pitää vain harjoitella. Toivottavasti kaikki menee hyvin. Siinä on varmaan hirveät paineet, kun pitää oppia kaikki nopeasti. Niin, onnea matkaan. Onnea! Säästä se muille jäsenille. Nyt kun minun mahtavuuteni on viimein tunnustettu, muut sähikäiset saavat pinnistellä, että pysyvät kannoillani. Kaikki tietävät, että olet hyvä lentäjä, mutta niin ovat ne muutkin. Se voi olla haastavampaa kuin luulet. Aivan. Niin siis, pitäisikö mennä lasit päässä vai ei? Lasit tekevät siistin näköiseksi, mutta niitä voi käyttää kuka vain. Ehkä on parempi ilman niitä. Käskynjako on joka aamu kello 7.20, koska ensimmäisessä tiimissä oli 20 sähikäistä. Niin. Lentoopiston oletkin nähnyt, mutta tuo on virallinen sähikäiskasarmi. Amiraali Fairweatherin itse rakentama. Älä unohda ensimmäistä sääntöä, tulokas. Katso molempiin suuntiin ennen kuin ylität radan. Mutta eihän täällä muita ole. He tulevat. Ja useimmat sähikäiset tulevat vauhdilla, joten pysy hereillä. Niin, selvä juttu. Oi, onko tuo kenraali Flashin lakki? Ja alkuperäinen merkki, jossa on sähikäisten motto. Altius Volantis! Korkeammalle! Tai siis, kiva. No niin, tulokas. Ylihuomenna on esitys, joten sinulla on kiire opetella ohjelma. 5 minuuttia aikaa pukeutua ja sitten ulos toisten luo. Selvä on! Opin kaikki liikkeet iltaan mennessä.
Toivotaan. Odotamme kaikki sinun tekevän vaikutuksen. Hyvältä näyttää. No niin, edessä on ensimmäinen lento oikeana sähikäisenä. Ei paineita. Sen kun menen tuonne ja olen tyrmäävä. No niin, sähikäiset, tässä tulee mahtavin jäsenenne ilmaisena ikinä. Hei, varo! Wow, mahtavin tulokkaan aloitus ikinä. Oletko kunnossa, Rainbow Dash? Pikemminkin Rainbow Crash! No niin, lentokoulu, valmiina Rainbow Dashiin. Ei vaan Rainbow Crash! Rainbow Crash! Rainbow Crash! Rainbow Crash! Hei! Törmäsitte ihan tahallanne! Ei ihan, unohdit ykkössäännön, tulokas. Katso molempiin suuntiin ennen radan ylitystä. Joo, no, minä tein sen ihan kokeeksi. Niin, kaikki ovat kunnossa ja meillä on paljon töitä, joten tämä tästä ja nyt lentoon. Klassinen alokastemppu Rainbow Crash. Se oli upeaa. Ylemmäs Crash, rikot muodostelman! Kello 9, Crash! Tiivistä Crash, muodostelmaan! Se ei ole Crash! Ho, eipä uskoisi. Hei Crash, taisi olla rankka päivä, mutta ei hätää, siitä se lähtee. Rankkaa? Älä nyt. Jos osaan heittää Sonic Rainboomin, opin tämän ohjelman. Huomenna se jo sujuu. Saatanpa vielä parannellakin sitä. Rainbow Dash, tule tänne! Kuuntelen. Onneksi jäit vielä. Ai niinkö? Tahdotko kuulla, miten showsta tulisi vielä mahtavampi? No ei. Olet ollut varajäsen jonkin aikaa, mutta täällä on omia sääntöjä, joita et ehkä tiedä. Päivän huonoin lentäjä siivoaa koko laitoksen. Alahan hommiin, Crash. Se ei ole Crash. Yllätys! Mitä? Hurraa, Rainbow Dash! Meidän lemppisähikäinen! Olet varmasti uupunut, Rainbow Dash, mutta Pinky halusi pitää oikeat juhlat. Paras päivä ikinä juhlat! Niin, kyllä se melkoinen oli. Me odotamme, että kerrot kaiken. Niin, no, kertoisin kyllä mielelläni, mutta olen niin naatti. Siitä kaikesta jännityksestä tänä päivänä. Onko jokin vinossa, Rainbow Dash? Mikä nyt olisi? Olen vihdoinkin sähikäinen, joten kaikki on aivan taatusti täydellisen mahtavaa. Oi voi, jokin on vinossa. Mitä oikein tapahtui? Sanoin jo, ettei mitään. Niin tai ehkä jotkut sähikäiset alkoivat toistelemaan Rainbow Crash. Voi ei, onko se sama kamala nimi, jolla ne koulukiusaajat nimittelivät sinua? Miksi he niin sanovat? Jotenkin satuin kaatumaan roskapönttöön. No, katso valoisaa puolta. Ainakaan et ole Rainbow Crash.
Aloitit siis väärällä kaviolla. Ehkä kaikilla säikäisillä oli aluksi rankkaa. Tarvitset nyt positiivisen keinon erottua. Heti kun teet jotain muuta erityistä, se kamala vanha nimi unohtuu. Samaa mieltä. Voisit ajatella säikäisiä kuin meitä, tiiminä. Silti jokainen omalla tavallaan. Siinä se! Aion erottua toisella tavalla, kuten tekin! Hyvästi Rainbow Crash! Terve kapteeni Mahtavuus! Huomenta, Jokaponi! Kaikki valmiina mahtavaan lentopäivään! Minä ainakin! Minua innostaa se huominen näytös. Innostaako teitä? Minua kyllä! No, olen aina innoissani. Jollekin ponelle olen Dynamite Dash! Koska olen niin täynnä energiaa koko ajan. Säikäiset eivät kyllä intoile, Crash. Pidä pääsi kylmänä, kuten me muutkin. Totta kai minä sen tiedän. Mutta aivan totta puhuen, sietäisi innostua. Se on melkein kaikkien pikku Pegasusten haave, kasvaa ja lentää sähikäisissä. Ja täällä te olette ja teette sitä. Samoin sinä. Totta. Voitte aivan vapaasti sanoa minua Rehti Rainbowksi, mutta joo, sanon asian niin kuin se on. Ja minusta ponin kuuluu arvostaa sitä, miten kova työ palkitsee, koska sähikäiset on erityisen hieno juttu. Tiedetään. Kuule, luin juuri, että siipien dietrikulma voi lisätä vakautta mutkissa. Tuli mieleeni, että tarkistuslista voisi lisätä tehokkuutta, joten menin ja tein nämä jo kaikille. Kirjoista löytyy aina niin paljon kiintoisaa tietoa. Niinpä minut tunnetaan nimellä Rilli Rainboom. Tiedämme, miten siivet toimivat, ja meillä on jo lista. Ja nyt pois radelta! Olen pahoillani. Yritin vain auttaa, koska välitän teistä kaikista niin kovin paljon. Niin se on. Olen sellainen huolehtija. Mutta jos nyt on kiire, voisin tulla myöhemmin. Tai en ollenkaan. No niin. Pakko sanoa, miten rakastankaan näitä pukuja. Voi, aivan varsasta lähtien olen ihaillut niiden linjakkuutta ja klassista leikkausta. Ei ihme, että Rainbow Fash on nimeni. Se Fash viittaa muotiin. Crash! En tiedä, miksi käyttäydyt noin, mutta lopeta se. Minä vain, yritin näyttää kaikille, mitä annettavaa minulla olisi tiimille. Olet innoissasi tiimiin pääsystä, mutta keskity nyt ohjelmaan, sopiiko? Selvä. Ehkä tämä motivoi sinua. Crash! Miksi ei voitu käyttää oikeaa nimeä? Emme toimi sillä tavoin. Kaikilla on lempinimet takissaan. Hei, leikkuri! Leikkuri. Niin, pomo! Nyt se on virallista. Tervetuloa joukkoon, Crash! Jos en keksi jotain unohtumatonta ohjelmaan, minusta tulee Rainbow Crash kai loppuiäkseni. Tästä tulee kyllä niin mahtavaa! Aivan! Intoilen jo melkein kuin Pinkie Pie. En malta odottaa Rainbow Dashin ensimmäistä esitystä ihka oikeana säikäisenä. Onkohan täällä hätärää? Muistetaan sitten kaikki olla aivan erityisen kannustavia. Tärkeä huomio. Kauhea, miten tyly alku hänellä oli, kun viimeinkin saavutti unelmansa. Rainbow Dash on todella sitkeä poni. Se karu alku on varmaan jo unohtunut ja kaikki on nyt mallillaan. Tuolla hän on. Hei Dash! Hienoa! Hei, saanko lainata Scootaluun? Minut? Ai miksi? No, tarvitsen vain tähän apua ja päättelin, että ihailijakerhon vetäjä olisi oikea valinta hommaan. Eivätkö varajäsenet ole sitä varten? Niin, heillä on nyt kiire.
varajäsen hommissaan. Mutta ei hätää, kun Squirrelu auttaa. Kaikki käy todella hyvin. Tai paremminkin. Menivätkö eiliset harjoitukset siis hyvin? Pitää mennä. Mitä me täällä teemme, Rainbow Dash? Tarvitsen vain pienen palveluksen, jotta näytöksestä tulisi oikein huippu. Noniin, sähikäiset lentävät tämän harjun yli juuri ennen esityksen loppua. Olen jonon viimeinen, ja kun annan merkin, rullaat laudalla ramppia ylös ja potkaiset myrskypilven eteeni. Mitä? Se potku vapauttaa salaman suoraan eteeni niin, että näytän tosi mahtavalta. Ja sitten teen ihmeellisiä Rainbow Dash-kuvioita ja luon siisteimmän, ällistyttävimmän, salavoivimman esityksen, mitä on koskaan nähty. Oletko nyt varma tästä? Siitä tulee aivan mahtava. Eikä kukaan enää nimittele Rainbow Crashiksi sen jälkeen. Pitää mennä. Ole valmiina, Joko, Squirrelu. Selvä se. Arvoisa poniväki, varsat ja kaikenikäiset ponit, katsokaapa taivaalle valmiina ihailemaan uskomatonta lentotaituruutta. Sähikäisiä! Kun vain Spike ja Pinkie Pie olisivat jo valmiit tai he eivät näe Rainbow Dashia. Oi, älä huoli, Fluttershy. Tuskin mikään estää Pinkiä näkemästä tätä. Paitsi ehkä juuri se hattara. Äkkiä, Pinkie! Esitys alkaa! Pikku hetki. Ihan vähän isompi vain, mutta pian isompi! Se oli huikeaa. Hän pärjää hyvin. Isompi! Kumpa se toimisi? Kumpa ei myöhästyisi. Mikä sillä ponilla oikein kesti? Se oli mahtavaa! Sillä lailla Rainbow Crash! Nyt kerrot, mitä tapahtui, tulokas. Olen pahoillani. Sopii ollakin. Muutit ohjelmaa kertomatta minulle ja aiheutit vaaraa. Vähemmästäkin voi saada potkut. Tiedän. Ja saat rankaista minua miten haluat. Minulle sopiikin se nimi Rainbow Crash. Olen aina ollut huippulentäjä, mutta kun liityin sähikäisiin, olen kunnostautunut vain virheissä. Se on aina ollut unelmani, mutta en ehkä sittenkään taida olla sähikäisaineesta. Et kai vitsaile! Olet lahjakkain lentäjä, mitä meillä on ollut! Ja olet pelastanut Equestrian jotain 10 kertaa. Totta kai sinussa on aineesta. Olemme odottaneet tätä siitä lähtien, kun liityt reserviin. Mutta kun te sanoitte aina Rainbow Crash. Niin? Minä taas olen leikkuri. Tiedätkö, mistä se tulee? Leikkaat kiitäisesi ilmaa? Koska satutin siipeni lipputankoon laskeutuessani ekana päivänä. Ahaa.
Lättäjalka. Ensimmäisenä päivänä laskeuduin vahingossa Spitfirein kavion päälle. Kaunokki. Kuhnuri. Suu ja sorkka. En viitsi edes sanoa omaani. Se on super. Oho, se on paljon pahempi kuin Crash. Eikö? No, olenko sitten vielä mukana? Osaatkohan toimia tiimin kanssa, etkä yritä sooloilla? Minä lupaan. Olen aina yrittänyt pyrkiä huipulle, mutta nyt kun olen sähikäinen, on aika hyväksyä se, että sopeudun joukkoon. Hyvä! Sillä en halunnut menettää tilaisuutta kiusata sinua vuosia tästä katastrofista. Siis hei, se törmäys oli eeppinen! Olet kuukauden koeajalla. Onko valittamista? Ei ole. Hei Rainbow Dash, päätimme tulla katsomaan. Onko kaikki hyvin? Loistavasti, kiitos. Etkö tarvitse apua? Tämä sotku on minun vastuullani ja minun pitää tehdä se itse. Ja tämän jälkeen Spitfire määräsi minut siivousvuoroon koko kuukaudeksi. Miksi sinä olet niin hyvällä tuulella? Aha, koska olen sähikäinen!